Ciao, meikäläinen tosiaan etsi. Tervetuloa takaisin tänne Framerin pariin ja me ollaan lavastettu. Talk to Miner. Mitä tästä tapahtuu? Hei! Miten sinä pääsit tänne? Minä en ole koskaan nähnyt sinua aiemmin. No... Minut on lavastettu jostain... jonkin tekemisestä, mitä en ole tehnyt. Ja... mitä? Minä yritin etsiä jotain, joka voisi niin kuin putsata maineeni. Minä voisin ehkä jopa auttaa sinua, mutta sinun täytyy ensin auttaa minua. Mihin sinä tarvitset apua? No, minä olen tavallaan uusi tässä, joten minä rikoin minun hakkuni. Mainatessa ja minulla ei ole mitään hajoa minne tässä. Eikö missä tässä, mikä tää luolassa on varapikakseja. No, katsotaan. Okei, katsotaan mitä pystyn tehdä. Sanoo Framed jätkä. Elikkäs täällä jossain pitäisi olla varapikakseja. Täältä minä kai tulin, mutta mennään nyt silti käymään katsomassa. Vedetään 9 bit fovilla ja button required. Eli meidän pitää etsiä joku nappula. Hidden lever. Okei, okay, ainakin tuolla. Missä täällä on joku piilotettu vipu? Hei! Piilovipu löytyi. Ihan vahingossa, kun mä ajattelin, että mä menen parkourassa. Olisikaan se niinkin onnistunut. Okei, nyt etsitään nappulaa, että me päästään sinne. Mitäkö ihme täällä ylhäällä on? Pois mennä tähän. Ouch, ei voiskaan. Hei, mun pitäis päästä tossa niinku, you know, ohi. Koska tuolla näytti olevan jotain. Eli jos mä parkkooran tästä takaisin tonne. Ja meen tästä tonne. Ja tästä tänne, niin mä pääsen tänne. Jossa ei näytä olevan mitään erikoista. No, tästä pääsee tänne. Onks tää se nappula? Nyt minun täytyy enää viedä pikakse sille minerille. Pääsiköhän täältä? Ennäköjään. Hetkinen, pääsiköhän oikeesti jotenkin? Nyt tällä hetkellä mä vähän ihmettelen, että voisiko täältä oikeesti päästä jostain jonnekin. Okei, ehkä. Mennään näitä tikkaita alas, etitään jostain joku turvallinen reitti, mennään alas. Ouch. Tarpeeksi turvallinen mulle. Nyt me löydettiin tämä. Mä sain sen nappula. Mikä tähän tarvittiin? Nice! Me päästiin tänne. Laitas noin nyt noin. Minä tarvitsen lisää aikaa. Kuka siellä? Minä luulen, että se veisi sinut kauemmin. Näyttäydy! Sinä et voi saada selville. Saada selville mitä? Miksi lavastin sinut? Mitä? Minun täytyy löytää hänet. Exit this way. Minulla ei ole mitään hajua, miten tuo portti juuri aukesi. Tää näyttää ihan kiinnostavalta minimapilta oikeesti. Toivottavasti tää ei lopu. Miten pitkälle minä matkustin maan alla? Apua! Mitä? Missä perkeleessä minua huutaan? Täälläkö? Mikä olet? Oh my gosh! Kuka tämä on?
Mä en tosiaankaan tiedä, mutta mä en kauheasti tykkää susta ihmisenä. Mennään tänne päin. Mä löysin valoa. Häh? Tässä on kirves. Mulla ei mitään hajua, mitä mun pitäisi nyt tehdä. Tuolla on... Tuolla mennä käynyt. Pääseeköhän tonne? En tiedä, varmaan täältä pääsee. Tänne ja... Holy shit. Mä en ehkä halua mennä tonne. Hyppään heti. Avaa ovi. Minä ihmettelen, mitä täällä tapahtuu. Missä on joku ovi? Ei ainakaan täällä. Mikä helvetin ovi? Ai jaa, täältä pääseekin ylös. Jaa jaa. Jännä juttu. Mä en vaan tiedä, minkä satanen oven tuo aukaisi, koska minä en ole löytänyt siellä mitään oveakaan. Joten mennään nyt etsimään jostain joku ovi. Tää näyttää semmoiselta paikalta, että täällä voisi ollakin ovi. Mä en vaan tiedä, miten tänne ylös pääsee. Jännä juttu sinänsä. Yleensä mä oon niin viisas, että mä tiedän kaikesta kaiken. No, sinne ei pääse ainakaan tosta, joten mennään tänne. Ja pääsisköhän tosta jotenkin? Ei. Mennään tänne. Jos tuolla on toi, missä mä kävin jo. Eiks ollu? Joo. Ja tuolta sinne mentiin. Niin mä en nyt oikein tiedä, minne kaikkelle mä voisin enää mennä. Miksi mä pääsen taas tänne? En mä pitänyt tänne mennä. Mennään tätä ulkoreunaa ja katsotaan, jos täällä on jossain taas jotain. Aha, näin. Onko mulla autojumpi päällä? Ei. Tuolla näyttäis olevan jotain niinku lievästi jopa kiinnostavaa. Mä olisin sinne. Anteeksi, mutta mitä vittu, miten mä pääsen takaisin? Pääseks täältä takaisin? Älä please to jumpscare. Eikö sä pitää päästä ulos? Hei, jos tässä on joku ovi, niin... Voin ihan rehellisesti sanoa, että en näe mitään ovea. Arvatkaa vaan, kuinka vaikea on parkkoilla tällä hetkellä. Mitä on pelottava nyt juosta? Mitä ei koskaan tapahtunut? Nyt juosta. Musta edelleen vähän tuntuu, että tonne pitäisi päästä jotenkin. Mutta mä en vaan tajua, miten tänne pitäisi oikeasti päästä. Onko tossa jotain edes? Ei tossa ole lisää parkkouria vaan ylöspäin. Jaa jaa. Mennään takas tonne luolaan ja katsotaan, jos mä löydän sieltä jotain. Kiinnostavaa. Mä olisin tosiaan taas voinut katsoa kelloa, että mä nyt mä alan kuvaamaan. Mutta arvat kaunista kun. Mä en tajua. Täällä ei ole mitään. Tässä ei näytä olevan mitään. Enkä mä nyt täälläkään mitään. Onkohan tuolla? Kun mä oon nyt semmoisessa paikassa, että mä en oikein pääse minnekään tästä. Pääseköhän tänne? Mä oon oikeasti epätoivoinen tällä hetkellä, mä en tiedä minne mun pitäisi mennä. Olisiko niinku puuparkourit mitta? Hyvä idea. Ne näyttää vähän sieltä, että joo ei, mut
voisihan se toimikin. Eli tosiaan, miksi ei testattaisi? Näin näköjään toimii. Hei, tosta vois päästä tänne ja tästä tänne ja... Hetkinen! Mä pääsen. Jaa! Tällainen pikku juke. Ainakin täällä näyttäis olevan jossain jotain kai. Mennään tänne päin jatkoon. Pääsikö mä niitten puitten niinku... tälle puolelle periaatteessa nyt? Täällä näyttää olevan jotain lyhtyä kautta soihtuja kautta jotain. Tuskin meitä täällä ylhäällä kaivataan jotain. Hei! Löysin luolan. Okei, nyt mennään tänne. Duality, kun... No, tehdään näissä. Nyt mennään edes vähän paremmin. Parkourassa mennä tän puitten yli ihan turhaa tänne. Ei se voi olla. Miksi ei tänne pääse? Ei. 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 Täältä ei pääse minnekään. Ei näköjään edes puuparkkorilla. Joten mä periaatteessa on junissa täällä nyt. Niin pitkän aikaa, että mä keksin, miten täältä pääsee pois. Olisikohan tässä mitään vipu tai vastaava? Ehkä me ei edes pitänyt tulla tänne. En mä tiedä. Hetkenä. Ei. Pitäis täältä varmaan päästä ylöskin. Kaa täällä mitä. Mä löysin toisen jonkun vanhempiin luola. Nice! Ehkä sinne ei pitänyt mennä minun, mä menin äsken. Ehkä ei näköjään tännekään. Exit. Mä tulin täältä! Seriously? Sitten mä menin sen jännän luolan, minkä mä löysin täältä. Niin sit mä menin kerta tonne ja... Nyt tässä ei enää oo mitään. Aika jännä juttu sen edes. Onkohan täältä mitään muuta reittiä olis? Mikään täällä oikeesti pitäis mennä? Tää näyttäis olevan jotain valoa, mutta mä en tiiä. Nyt voisi sanoa, että minua häiritsee se, että minä en tiedä, miten täältä pitäisi päästä pois. Kun siis mä oon käynyt täällä jo. Ja tälleen. Mutta mä en tiedä, minne minun pitäisi mennä. Onkohan tässä jotain nappuloita? Tää on oikeastaan aika jännä. Käykää katsoa täältä, jos mä löydän täältä jotain. Koska nää on yleensä tällaiset, pitäis mennä takaisin. Löytäis sieltä jotain turhaa. Mä en oikeesti tajua. Hetkinä. Ei. Mitä mä teen luulla? Mä en sattu yli hitboxia edes mihinkään. Aha. Mä
Mä en ihan tarkoittanut tuota helppeä. Tällä toimesta tabi. Jännä. Ehkä mä tein jotain, mitä ei saisi tehdä. Ja sen takia mä oon nyt täällä limis. Tää on oikeasti aika jännä. Mä yritän nyt etsiä jotain saakelin puuparkkoria, jolla mä pääsen täältä pois. Tää näyttää semmoselta puolta, että tähän pitäisi parkkoura jostain, mutta mistä? Toi kans. Jatketaan näitä puita tänne. Tostakin pystyis parkkouraa. Ei täältä puolta ainakaan. Paitsi jos. Ei se oo mahdoton hyppy, joten ei. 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 Huoh. Minä en tiedä. Jos te kommenteissa vaikka kertoisitte, että miten pääsen tästä pidemmälle. Mut mulla ei ollut tällä videolla oikeastaan muuta. Tää oli vähän tällainen tylsempi episodi. Ei mulla muuta. Seuraava videosta itse kuitenkin vain. Ciao.